Jätkien kanssa rillaamassa. Mitä? Mitä? Mikä makkara vai makkara? Makkara vai makkara? Onko meillä mukavaa? On. Mitä? Mitä? Ja siinähän tulee kuva meikän keksimä rilli. Vai mitä? Ja siinä on min varastama kaupasta Ritillä samalla ja Jussi Leppä. Joka on saanut viime yönä pilluu. Hiljaa. Eli aamuna. Hölhä sataa. Ollaanko me poikien kanssa vähän rillailemassa? Mitä? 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 Onko meillä mukavaa? Onko? Onko? On. No onhan Meillä. Säkälään Oho! Neger. Älä yrbiitse, Säkälään, neger. säkälään, säkälään. Kyllä meillä on jätkien kanssa sitten mukavaa. Oh, jätkien kanssa reissussa. Joo. Lämmitellään Jessen tekemä rillin vielä. Mm. Jessen keksin. Ei sieltä meillä ketään neekerettu eikä poliisi. Hei, Leppä Jussi. muuten, onks sul... Kerro joku kommentti. Niin. Ei pysty. Kun ei saanut pilluakaan. Niin. Liian hapokasta. Jussi ei Oli pysty heittää... poikien kanssa niin mukavaa, että Niin. ei kerennyt nussimaakaan. Jussi Jussi ei nussinut Jussi Jussia. Ja Mika poika nussi koko Jussi. Leppä ei Jussina Onko nussiina. meillä Ei kun kuulemma? Jussina. En tykkää. Tykkään. Pitäisikö vähän Lepällä antaa kuivaan peukkuu kakkoseen? No mikä jotta? Ainakin kaulaa kun kattelee, niin se on Se on ainakin halkoo joku perseeseen. Kiima ja Vosu on vähän suuttunut saatana, kun ei ole Jussi nussinut. Tässä kaulassa näin mitään. Eikö? Vittu kun sä pysyy. Sä vaan kattelee kun sulle siellä. Lentomaan. Niin oot se Jussi tiennyt, että Jussi aina pitää vähän nussia. Ainakin itse on se muutama. No on vieläkin kuullut jotain sellaista sanontaa tollaista. Jussi on nussinut itse